No niin, ja nyt vilkaistaan vähän, että mitä löytyy LED-Wise Legend Generaatio 2 paketista. Semmonen lääseltä löytyy tavaraa. Ensimmäisenä siinä on käyttöohjekirja. Sitten löytyy totta kai itse valo. LED-Wise Legend Generaatio 2. Magneettinen laturi USB päällä. Menee kiinni näin. Sitten löytyy kiinnityspaikka valolle, otsanauha, vara O-renkaita ja metalliklipsi. Ennen valon käyttöönottoa täytyy ottaa täältä akun ja korkin välistä tuo muovilipare pois. Tämä pitää sieltä irrottaa. Sitten kun ruuvataan korkki takaisin kiinni, valo on sitten käyttökunnossa. Tästä valosta löytyy useampi käyttötila. Ensimmäisenä voitaisiin katsoa tuo kuuvalotila, eli nappia painamalla sekunnin pohjassa saadaan kuuvalotila käyttöön, eli tämä todella matalan tehotilan moodi. Valosta löytyy myös näppäinlukko. Valon ollessa kiinni painamalla virtanappia 3 sekuntia pohjassa aktivoituu näppäinlukko. Ja nyt valo on näppäinlukossa ja se välähtää aina 2 kertaa kertoakseen, että näppäinlukko on päällä. Näppäinlukko lähtee pois painamalla 3 sekuntia virtanappia pohjassa. Ja valo on taas käyttökunnossa. Eri tehotiloja navigoidaan painamalla virtapainiketta. Kerran painetaan päälle. Nappia painamalla pohjassa valo säätelee 4 tehotilan välillä automaattisesti. Ja kun mieluinen tehotila löytyy, päästetään vain virtanappi irti ja tehotila on käytössä. Valosta löytyy myös turbotila. 2 kertaa näpäyttämällä virtapainiketta nopeasti aktivoituu turbotila saman tien. Valo laitetaan päälle, navigoidaan tehotiloja ja jos haluaa turbotehon käyttöön, sen saa mistä vain tehotilasta nopeaa napauttamalla 2 kertaa virtapainiketta. Myös valo ollessa kiinni 2 kertaa napauttamalla saa turbotilan heti käyttöön. Päänauho tulisi näyttää suurin piirtein tältä, kun se paketista avataan. Otetaan pussista kumilenksu. Kumilenksu tulee tänne. Puitoitetaan tuosta välistä. Eli sieltä välistä alla olevaan paikkaan sille vedetään kireäksi. Seuraavaksi kiinnitetään pääremmi. Yläosa tulee tänne kiinni. Näin. Ja remmi itsessään tulee kiinni. Tänne näin. Näistä väleistä vain pujotellaan. Remmi on käyttökuntoinen. Valo tulee mukavasti ja helposti tuohon. Napsauttamalla kumiremmillä pidetään vielä huoli, että valo ei siitä pääse karkaan. Ja näin. LED-Wise Legend 2 on nyt käyttökunnossa. Valon lataaminen on yksinkertaista. Kytket vain laturin virtalähteeseen ja laturi napsahtaa nätisti kiinni. LED-Wise Legend 2 korkkia ei tarvitse avata, korkki on täysin kiinni. Valo on latauksessa ja valoa voi silti käyttää. Laturi indikoi punaisena, kun akku ei ole vielä täysi. Sitten kun akku on täyteen ladattu, syttyy väri vihreäksi. Valon mukana tuleva metalliklipsi on helppo kiinnittää. Laitetaan se haluamansa kohtaan, painetaan kunnolla ja klipsi on kiinni. Ja pysyy jämäkästi.